koko ajan kiertyy, niin se pysyy niin kuin kuosissansa ja samanlaisena se. Ja sitten me pesen yleensä lämpimällä veellä. Villaa saa pestä lämpimällä veellä, kun ei pistä sitä kylmään. Sitten se saa sokia ja sitten se on jo vanumista, se ei ole enää huovuttamista. Pyykkikoneessa ei huovuteta, siellä vanutetaan. Se vanuu silloin. Ja sitten kun se on 4 veessä, me peseen kaikki, että se lähtee tuo mäntyöljy ja muu pois, niin panen sen linkoon ja lingosta otan ihan ruttusena. Kaikki nuo isot huovakki on käynyt, ne on sullonut tuonne linkoon. Ja ihan rutussa otan sieltä ja sitten mä tällä kaulitten kaikki ihan suoraksi. Että ne voi sitten niin märkänä kaulita ja oikasta. Ja tässä on nyt ihan valmis huopa samanlainen. Ja näin paljon se on kutistunut. Nyt te näette kuinka paljon se joka suunnasta tämä niin kuin kutistuu vielä tämän verran. Että se menee kasaan. Tiivistyy siinä 4 rullauksella. Ja täällä te nyt näette, täällä on valkoiset villat tullut sinisistä läpi. Valkoisissa kukissa näkyy sinistä, tuolla näkyy vihreitä. Mitä värejä vaan panee päällekkäin. Kaikki sotkeutuu toisiinsa ja kaikki värit tulee pintaan. Että jos panisi tänne paljon taakse valkoista, niin se valkoinen pukkaisi saman tien tänne ihan vaalean pinnan. Että tällä lailla. Näin, olkaapa hyvä. Joo. Joo, sitten joihinkin tulee 3 Katsiiko tuon hupun laittaa päälle? Lemmenjoki on sitten hyvä erikoinen joki, että täällä pääsee helpolla kansalliseen. En tiedä pääseekö missään näin helpolla, että pääsee veneen. Lähdetään.